Mihin sijoittaa 1 000 euroa juuri nyt? Tämä on varmasti sellainen kysymys, mikä on monien mielessä, mutta toi rahasumma voi kuitenkin jokaisen kohdalla olla hieman erilainen. Mutta käydään kuitenkin tällä videolla lävitse, että mihin mä sijoittaisin 3 eri skenaariossa 1 000 euroa, jos sellainen nyt sattuisi tipahtamaan taivaalta mun syliin. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun maininta, että osuuden tästä videosta on sponsoroinut sijoituspalvelu Freedom24, mutta siitä lisää myöhemmin. Ja lyhyt maininta alkuun, että tällä hetkellä Freedom24 on käynnissä bonuskampanja, jossa voi saada jopa 20 osaketta, jos tallettaa palveluun tarpeeksi rahaa, ja lisätietoja bonustarjouksesta löytyy descriptionista. Tosiaan jokaisen tilanne on niin erilainen, että yleisen vastauksen antaminen tällaiseen kysymykseen olisi ihan mahdotonta, ja sen takia mä saan idean käydä tällä videolla lävitse 3 eri skenaariota, joissa tuolle 1 000 eurolle löytyisi aika erilaisia sijoituskohteita. Ja ensimmäisenä mä ajattelin palata siihen tilanteeseen, kun mä olin itse ollut töissä vasta muutaman vuoden, ja säästöjä oli pyöreät 0 euroa. Mulla ei ollut siis rahaa sijoituksissa, mulla ei ollut rahaa säästötilillä, eikä oikeastaan missään muussakaan arvokkaassa. Rahaa tuli kyllä tilille palkan muodossa, mutta se oli usein kulutettu seuraavaan palkkapäivään mennessä. Ja mun palkka oli tossa kohtaa kuukaudessa noin 2000 euroa bruttona. Jos tossa tilanteessa mulla nyt yhtäkkiä tipahtaisi 1 000 euroa jostain, niin mihin mä olisin sen käyttänyt? No ensinnäkin, vaikka tää voi olla monen mielestä tylsä vastaus, niin mä pistäisin tosta suurimman osan, eli noin 900 euroa korkeakorkoiselle säästötilille, jossa mä saisin kerrytettyä itselleni sitten NS-hätäpuskurin, ja vaan noin loput 100 euroa mä sijoittaisin sit pienikuluisiin indeksirahastoihin. Eli mä en todellakaan lähtisi sijoittamaan tuolla koko summalla, vaan 900 euroa menisi säästöön ja 100 euroa menisi sit sijoituksiin. Ja moni voisi ostaa sit tuolla 100 euron summalla esimerkiksi kokonaan vaikka S&P 500 indeksiä, mikä on todella suosittu indeksi, mutta mä itseäni voisi kuitenkin kiinnostaa esimerkiksi jakaa toi 60% jenkkeihin, 20% Suomeen ja 20% maailmaindeksiin. Tota kautta saisi vähän hajautusta ja pääsisi myös sijoittamaan Suomeen, mutta tätä voisit jokainen pohtia itse, mikä olisi itselle se paras suunnitelma siinä kohtaa. Ja ideana tässä, että mä jaan sen 900 euroa ja 100 euroa, on se, että mä saan kerrytettyä itselleni nopeasti tuommoisen hätäkassan säästötilille, jonka lisäksi mä pääsen alkuun niiden mun sijoitusten kanssa. Sitten jatkossa mä voin pistää tuonne sijoituksiin aina kuukaudessa esimerkiksi 20 euroa tai 50 euroa mun omista tuloista riippuen, ja samalla kasvattaa tuota hätäkassaa myös muutamalla kympillä kuukaudessa, kunnes se on esimerkiksi 1-2 kuukauden menoja vastaava summa. Ja toi hätäpuskuri on ehdottoman kannattavaa säästää, se tuo tosi paljon mielenrauhaa, ja tästä aiheesta mulla on myös oma video tällä kanavalla, mikä mä linkkaan tuonne descriptioniin, että minkä takia tuommoinen hätäpuskuri kannattaa kerryttää. Ja sit vielä pienenä lisäyksenä, että jos sä etsit jotain paikkaa, missä sä voit tienata päivittäistä korkoa euroille, niin tämmönen mahdollisuus löytyy esimerkiksi tämän videon sponsorin Freedom24 palvelusta. Siellä on tämmöinen niin kutsuttu D-account, joka maksaa päivittäistä korkoa euroille ja dollareille, mutta kyseessä ei ole perinteinen säästötili, vaan tuolla olevat rahat sijoitetaan, jolla tämä korko sitten saadaan sulle tuotettua. Mutta tästä niin kutsutusta D-accountista on myös tulossa oma pidempi video tänne kanavalle. Mutta entä jos tilanne onkin se, että sä oot saanut jo säästettyä sen hätäpuskurin säästötilille, ja sä oot jopa sijoittanut indeksirahastoihinkin jo 1 000 euroa, niin mihin tossa kohtaa sitten se ylimääräinen 1 000 euroa mulla menisi? No tässä kohtaa tommosen 1 000 euron sijoittaminen onkin jo paljon mielenkiintoisempaa, ja mahdollisuuksia on siis myös monia erilaisia. Tossa kohtaa voisi muun muassa päättää sijoittaa sen koko summan jo salkusta löytyviin indeksirahastoihin, esimerkiksi muutaman kuukauden aikana ajallisesti hajauttaen. Esimerkiksi voisi siis sijoittaa 250 euroa kuukaudessa, ja olisi sitten 4 kuukaudessa sijoittanut ne rahat indeksirahastoihin, ja tuossa odotellessa rahat voisi olla siellä korkeakorkoisella säästötilillä tuottamassa pientä korkoa. Jos muuten kiinnostaa tietää tämän hetken parhaat säästötilit, niin mä linkkaan päivittymän blogipostauksen tuonne descriptioniin, missä niitä käydään lävitse. Mutta tässä kohtaa voisit kuitenkin pohtia noiden rahojen sijoittamista myös enemmän riskikkäämpiin kohteisiin, tai sitten esimerkiksi voisi sijoittaa omien taitojen kehittämiseen. Mutta jos on kuitenkin kiinnostaisi sijoittaa nämä rahat markkinalle, niin tollaisilla säästöillä voisi muun muassa tutustua suoraan osakesijoittamiseen, lainasijoittamiseen tai esimerkiksi kryptosijoittamiseen, ja näistä kaikista aiheista mulla on paljon videoita tällä kanavalla, ja kryptoista voi muun muassa oppia lisää kanavan yhteistyökumppanin Bitcoin-keskuksen kanavalta. Mutta sitten markkinoille sijoittamisen lisäksi voisi kuitenkin pohtia, että onko sulla joku sellainen asia, minkä oppimiseen sä haluaisit panostaa rahaa? Onko sä kiinnostunut jostain, jota sä voisit kehittää esimerkiksi maksullisen kurssin tai oppituntien avulla? Nimittäin itseensä ja omaan kehittymiseen rahan panostaminen on aina järkevää. Tai sit voit miettiä, että onko jokin laite tai tavara, jonka avulla sä voisit paremmin toteuttaa sun ideoita. Esimerkiksi mä en olisi itse voinut
aloittaa YouTube-videoiden tekemistä ilman siihen sopivaa kameraa ja mikrofonia, ja tämän lisäksi myös hieman parempaan läppäriin satsaaminen on ollut hyvä idea, joka on säästänyt aikaa ja hermoja vuosien varrella. Ja tässä kohtaa mä voin sanoa, että kaikki videotuotantoon satsatut eurot on ollut paljon parempi tuottoisia sijoituksia mulle kuin mikään, mitä mun sijoitussalkusta tällä hetkellä löytyy. Mut sit jos lopuksi vielä pohditaan tilannetta, missä mä itse on tällä hetkellä, eli siis bruttotulot on yli 4000 euroa, sijoitussalkku on kooltaan jo yli 50 000 euroa ja myös puskuriraha on säästetty sinne säästötilille, mihin tässä kohtaa sit pistäisi tommosen 1000 euron summan, mikä tippuu taivaalta syliin? No jos tossa aiemmassa kohdassa oli monia mahdollisuuksia, niin nyt niitä vasta sitten onkin. 1000 euroa voi helposti sijoittaa salkun moniin eri sijoituskohteisiin, esimerkiksi hajauttamalla indeksirahastojen ja enemmän riskisijoitusten välillä, tai voisi pistää ne vaikka kaikki suoraan sinne riskisijoituksiin. Koska siinä kohtaa, kun 1000 euroa on enää 2% koko sun varallisuudesta, niin sillä on myös mahdollisuus ottaa paljon enemmän riskiä. Tai sit voi pistää koko 1000 euron summan säästötilille odottamaan ns. Parempaa ostopaikkaa, jos seurailee markkinalta tarkemmin erilaisia yksittäisiä sijoituskohteita. Mut sit tietenkin tässä kohtaa voi myös ns. Sijoittaa itseensä, eli voi vihdoin ostaa sen uuden älypuhelimen, jota on haikailut hetken aikaa, mutta ei ole viittinyt siinä sijoittamisen ohella irrottaa vaikka sitä 1000 euroa siihen, tai voi lähteä vaikka lyhyelle lomamatkalle. Toki myös tuossa keskimmäisessä esimerkissä rahat voisi käyttää lomailuun ja itsensä hemmotteluun, ja kannattaakin muistaa käyttää myös itseensä rahaa sen sijoittamisen lisäksi, mutta tällaisella isommalla säästömäärällä on myös enemmän varaa olla miettimättä sitä, että miltä toi 1000 euroa voisi näyttää vaikka 40 vuoden päästä siellä omassa salkussa. Ja silloin sen voi myös helpommin hyvällä mielellä kuluttaa hetkessä ja jatkaa sijoittamista sit normaalisti siitä omasta palkasta kuukausi kuukaudelta. Mitä isommat ne omat säästöt on, niin sitä pienemmäksi toi 1000 euron potti tuntuu menevän. Mutta jos sä sit mietit esimerkiksi indeksirahastoihin sijoittamista osalla summasta, niin miten se sit onnistuisi? No esimerkiksi kanavan yhteistyökumppanin Freedom24 sijoituspalvelussa voi sijoittaa S&P 500-indeksiin esimerkiksi SPYL ETF-rahaston kautta, ja tämä ETF-rahasto on euroissa, eli tuossa kaupassa säästää sit valuutan vaihtokuluissa. Tästä palvelusta löytyy myös kokonaisuudessaan jopa 1 000 000 eri sijoituskohdetta, joten sä löydät varmasti itsellesi jotain kiinnostavaa sijoitettavaa. Jos sulla ei ole vielä sijoitustiliä, niin mä linkkaan tämän Freedom24 linkit tonne descriptioniin, ja sieltä löytyy myös mun tekemä palvelun käyttöopas. Mutta jos sulla kuitenkin on jo sijoitustili, niin kirjoita sinne sun sijoituspalvelun hakukenttään esimerkiksi SPYL tai muu S&P 500 sijoittava ETF. Tän jälkeen klikkaat osta, valitset siinä ostolomakkeella ostettavan summan ja sit viet kaupat loppuun muutamalla klikkauksella. Esimerkiksi tuolla Freedom24 palvelussa osto menee läpi sekunneissa, jos se kyseinen pörssi on ostohetkellä auki, joten kauan ei tosiaan sen sijoittamisen aloittamisessa mene. Myös tilin avaaminen tuonne palveluun oli nopea prosessi ja ton prosessin voi aloittaa käyttämällä linkkiä, mikä löytyy tuolla descriptionista. Freedom24 on nyt käynnissä bonuskampanja vuoden loppuun asti, jossa on mahdollisuus saada jopa 20 osaketta. Ja jotta sä voit saada itsellesi noita osakkeita, niin sun tarvii ensinnäkin rekisteröityä Freedom24 palveluun, linkki löytyy descriptionista, minkä lisäksi sun pitää sit tallettaa tietty summa rahaa, jotta sä saat tietyn määrän osakkeita. Jos sä talletat 5000 euroa, niin sä saat 3 osaketta, jos sä talletat yli 2000 euroa, niin sä saat yhteensä 10 osaketta, ja jos sä talletat yli 50 000 euroa, niin sä saat yhteensä 20 osaketta. Ja tarkemmat tiedot tästä tarjouksesta voi kurkata tuolta descriptionista, mutta tosiaan tää on voimassa vaan vuoden 2024 loppuun asti. Mut kiitokset Freedom24 tämän videon sponsoroimisesta, ja me nähdään ensi videossa, tyypit.